Hyvää iltaa, hyvää iltaa. Olen lämmittämässä saunaa, niin ajattelin vähän esitellä, mitä täällä saunassa oikein on ja mitä tarvitaan saunan lämmitykseen. No, halkoja tietenkin. Halkoja, klapeja. Mikä tämä on? Tämä on halko, klapi. Tässä halossani on tuohta. Tuohi. Tämä on sytyke. Elikkä tällä saadaan sytytettyä kiuas, joka ei näy, mutta tuolla. Kiuas. Sitten tässä on kiulu. Kiulu. Ja kauha. Se on tyhjä. Siellä ei ole vettä. Sitten tässä on puunkantoteline. Tai teline, mihin laitetaan puut ja kannet. Puunkantoteline. Tämä on sytytin. Sitten tämä. Sytytin. Ja liekki. Ei muuta kuin laitetaan sauna niin sanotusti päälle. No niin, nyt laitoin tuonne kiukaaseen vähän tuohta ja pari klapia siihen. Katsotaan, jos ne puut syttyy. Laitetaan vähän tuohta lisää. Sinne noin. Sitten pistetään yksi klapi tuohon poikittaa. Noin. Tuolla lailla. All right. Jospa se siitä syttyy. Lähtee lämpenemään. Voidaan vielä kerrata täältä vähän. Mikä tämä on? Tämä on halko. Mikä tämä on? Tämä on sytytin. Mikäs tuo on? Tuo on tuli, liekki. Mitäs nämä ovat? Nämä ovat halkoja. Mikäs tämä on? Tämä on kiulu. Mikäs tämä on? Tämä on löylykauha. Sillä heitetään löylyä. Mikäs tämä on? Se on puunkantoteline. Ja nämä on lauteet. Yksi uusi sana. Lauteet. Moikka moikka. Tervetuloa Easy Finnish videosarjan pariin. Toinen jakso. Minun nimi on Jarno. Jarno. J A R N O Jarno. Tänään syödään aamupalaa. Minä syön aamupalaa. Kahvimuki. Termospullo. Kaadetaan kahvia kahvimukiin. Noin.
pistetään korkki termospulloon. Kahvi on kuumaa. Tarvitaan maitoa. Minä käytän kahvissani maitoa. Vähän maitoa. Noin. Maistetaan. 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 Kahvi on hyvää. Minä juon kahvia. Minä nautin kahvista. Nautin. Tykkään. Aamupalaksi minulla on leipää. Viipale leipää. Leipä viipale. Juustoa. Kinkkua ja kurkkua plus voita. Otan vähän voita ja levitän sen leivän päälle. Noin. Sitten otan kinkun. Noin, yksi viipale kinkkua leivän päälle. Otan juustohöylän. Yksi viipale. Ja kaksi viipaletta juustoa leivän päälle. Sitten kurkkua. Yksi, kaksi, kolme viipaletta kurkkua. Noin. Leipä on valmis. Myös otetaan lasi mehua. Minä juon aamupalaksi myös mehu. Noin, lasillinen appelsiinimehua. Tässä on aamupala valmiina. Juusto, kinkku, kurkku. Voileipä, kahvia ja appelsiinimehu. Appelsiinimehu on hyvää. Maistuu hyvälle. Hyvää. Kiitos kun katsoit. Jos tykkäsit, tykkää. Jos haluat kommentoida, kommentoi. Jos haluat tilata kanavani, tilaa. Moi moi! Tervetuloa Jarpsin Artin kanavalle. Minun nimi on Jarno ja tämä on Easy Finnish -videosarja sinulle, joka haluaa oppia suomen kieltä. Minä pesen hampaat. Minulla on hammasharja ja hammastahna. Laitetaan hammastahnaa hammasharjaan. Noin. Minä pesen hampaat. Minä pesen hampaat aamuin ja illoin.
Minä purskutan. Minä purskutan. Minä syljen. Minä purskutan ja kurlaan. Minä purskutan ja kurlaan. Minä syljen. Nyt minä keitän kahvit. Minä juon kahvia. Minä juon kahvia aina aamuisin. Aamukahvit. Aamukahvin jälkeen minä menen olohuoneeseen katsomaan televisiota ja lukemaan kirjaa. Minä katson televisiota. Minä katson TV:tä. Tämä on kaukosäädin. Tämä on kaukosäädin. Minä katson TV:tä. TV:stä tulee uutiset. Minä katson uutisia. Minä luen kirjaa. Minä luen kirjaa. Tämä on kirja. Ja minä luen kirjaa. Mikä tämä on? Tämä on kirja. Minä luen kirjaa. Minä menen ulos. Laitan vaatteet päälle. Laitan takin päälle. Ja vetoketjun kiinni. Laitan pipon päähän. Ja kengät jalkaan. Ja hanskat käteen. Minä pesen hampaat. Minä pesen hampaat. Ja hammasta nää on. Ja laitan vetoketjun kiinni. Joka ei mene kiinni. Nyt minä keitän kahvit. Tässä on vettä. Tässä on suodatin. Tässä on suodatin pusseja. Tässä on kahvin puruja. Tässä on mittalusikka. Tässä on kahvin keitin. Tässä on kahvipannu. Minä otan veden. Kaadan veden kahvinkeittimeen. Tämä on vesisäiliö. Laitetaan kansi päälle. Otetaan suodatin. Ja suodatin pussi. Laitan suodatin pussin suodattimeen. Noin. Otan mitan. 1, 2, 3. Otan suodattimen, laitan sen kahvinkeittimeen. Tyhjennän. Laitan kahvinkeittimen päälle. Minä juon kahvia.
Minä juon kahvia aina aamuisin. Aamukahvit. Minä kävelen. Minä juoksen matolla. Minä kävelen olohuoneessa. Minä istun sohvalle. Minä nousen ylös sohvalta. Minä istun tuolille. Minä istun tuolilla. Minä nousen tuolilta. Minä kävelen. Minä istun sohvalla. Minä makaan sohvalla. Minä nousen ylös sohvalta. Minä kävelen maton päällä. Maton päällä. Minä menen pois maton päältä. Minä kävelen lattialla. Minä menen matolle. Minä istun tuolilla. Minä nousen tuolilta. Minä menen istumaan matolle. Minä istun matolla. Minä nousen matolta. Minä olen tuolin vieressä. Maton päällä. Minä seison maton päällä tuolin vieressä. Maton päällä tuolin vieressä. Minä kierrän tuolin. Minä juoksen tuolin ympäri. Tuolin ympäri. Minä kävelen tuolin ympäri. Minä olen tuolin takana. Minä menen tuolin eteen. Olen tuolin edessä. Minä olen tuolin sivulla. Minä menen tuolin toiselle sivulle. Olen tuolin vieressä. Minä kiipeän tuolin päälle. Minä olen tuolin päällä. Minä menen sohvalle. Minä nousen ylös. Minä menen sohvan kautta tuolille.
Minä menin tuolilta sohvan kautta tuolille. Sohvan kautta tuolille. Minä menen tuolin alle. Minä menen tuolin alle. Makaamaan matolle. Minä menen tuolin alle. Minä olen tuolin alla. Tuolin alla. Tuoli on minun päällä. Tuoli on minun päällä. Minä olen tuolin alla. Minä olen tuolin alla. Minä olen maton päällä. Tuoli on minun päällä. Hei, kiitos kun katsoit. Tänään opeteltiin prepositioita. Toivottavasti tykkäsit. Tilaa kanava, jos haluat nähdä lisää Easy Finnish-videoita. Jätä kommentti. Moi moi! Tervetuloa Easy Finnish-sarjan pariin. Minun nimi on Jarno ja tämä kanava on Jarps Art. Mikä tämä on? Mikä tämä on? Tämä on tiskiharja. Minä tiskaan. Minä tiskaan astioita. Laitan vähän pesuainetta, tiskiainetta. Minä tiskaan astioita. Minä huuhtelen astiat. Minä huuhtelen kuumalla vedellä astiat. Kuuma. Minä huuhtelen astiat. Minä laitan astiat kuivamaan kaappiin. Kuivaan kädet. Mikä tämä on? Mikä tämä on? Tämä on imuri. Tämä on imuri. Minä imuroin. Lattiat. Minä imuroin lattiat. Mitkä nämä ovat? Tämä on lattialuuta. Mikä tämä on? Tämä on lattialuuta. Mikä tämä on? Tämä on moppi. Tämä on teleskooppivarsi. Minä pyyhin lattiat. Minä moppaan lattiat. Minä moppaan lattiat. Mikä tämä on? Tämä on tiskirätti. Tämä on
tiskirätti. Minä pyyhin pöydän. Minä pyyhin pöydän. Minä pyyhin peilit. Minä pyyhin peilit. Mitä tämä on? Mitä tämä on? Tämä on pesuainetta. Pesuainetta. Suihkautan pesuainetta peiliin. Minä pyyhin peiliin. Minä pyyhin peiliin. Minä pesen ikkunat. Minä pesen ikkunat. Suihkautan pesuainetta ikkunat. Minä pesen ikkunat. Mikä tämä on? Mikä tämä on? Tämä on pesukone. Tämä on pesukone. Minä pesen pyykkiä. Minä pesen pyykkiä. Laitan pyykit pesukoneeseen. Laitan pyykit pesukoneeseen. Laitan luukun kiinni. Laitan luukun kiinni. Mikä tämä on? Tämä on pesukone. Minä pyyhin pöytä. Minä pyyhin pöytä. Moi ja tervetuloa Easy Finnish video sarjan pariin. Tämä on jakso 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 jaksoa. Minun nimi on Jarno. Minun nimi on Jarno. Jarno. J. A. R. N. O. Jarno. Minun nimi on Jarno. Minä asun Suomessa. Minä asun Suomessa. Minä en asu Ruotsissa. Minä en asu Ruotsissa. Minä asun Suomessa. Minä olen kotoisin Suomesta. Minä olen kotoisin Suomesta. Minä asun Suomessa. Suomessa on 4 vuoden aikaa. 1, 2, 3, 4. 4 vuoden aikaa. Syksy. Syksyllä salamoi. Syksyllä sataa vettä. Syksyllä sataa vettä. Ja salamoi. Syksy.
syksyn jälkeen tulee talvi. Talvi. Talvella sataa lunta. Lunta. Talvella sataa lunta. Talven jälkeen tulee kevät. Kevät. Talven jälkeen tulee kevät. Kevät. Kevään jälkeen tulee kesä. Kesä. Kesällä sataa vettä. Kesällä salamoi. Suomen kesä on lyhyt. Suomen kesä on lyhyt. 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 Minä tykkään juoda kahvia. Minä tykkään juoda kahvia. Juoda kahvia. Juoda kahvia. Minä tykkään juoda kahvia. Minä en tykkää juoda teetä. En tykkää juoda teetä. En tykkää juoda teetä. En tykkää. Minä tykkään juoda myös vettä. Minä tykkään juoda vettä. Minä tykkään opiskella kieliä. Minä tykkään opiskella ranskaa. Minä tykkään opiskella ranskaa ja ruotsia. Ranskaa ja ruotsia. Minä tykkään opiskella ranskaa ja ruotsia. Opiskella. Lukea kirjoja, opiskella. Minä tykkään kuunnella musiikkia. Kuunnella musiikkia. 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 Kuunnella. Musiikkia. Kuunnella musiikkia. Korvakuulokkeet. Korvakuulokkeet. Kuunnella musiikkia. Minä tykkään kuunnella ranskaa ja ruotsia. Minä tykkään kuunnella. Kiitos katsomisesta. Jos tykkäsit,
anna peukku, kirjoita kommentti, tilaa kanava. Kiitos katsomisesta. Moi moi! Tervetuloa tänne Easy Finnishin pariin. Easy Finnish. Okei, tänään me tehdään raenruohoja. Me istutetaan raenruohoja tänään. Meillä on täällä tämmöset purkit. Erilaiset purkit. Sitten meillä on täällä värit maalaamiseen. Erilaisia värejä. On valkoinen. Sitten on vihreä. Keltainen. Keltainen. Sininen. Ja sininen väri. Mitäs me ensin tehdään? Laitetaan pumpulia. Laitetaan pumpulia. Ottakaas pumpulia. Siin valvaa, ei tuu kaikki. Okei, varovaisesti. Mun eilen kävi niin, että mä en tuu. Okei. Varovasti siitä otetaan. No, joko se riittäs? Ei. Ei riitä vai? Laitaa se nyt riittää. Joko se nyt riittäis? Ei. Täältä aina paljon. Kyllä varmaan melissaan liittää. No, laita vielä sinne nurkkaan. Mä laitan silleen, että ei näy. Noni. Mä tarvitsen vielä. Sä tarvit vielä vähän. Sit sä kaadat vettä sinne. Kaadetaan vettä kuppiin. Tuolla pitää. Pumpulin päälle vettä. Noin. Sitten kokeillaan, onko kaikki. Se on ihan lämmintä. Pumpulin pitää olla litimärkkä. Riittääkö tää? Riittää. Se riittää. Siemeni. Noin. Pumpulin laitetaan purkkiin. Siemeni. Sitten laitetaan vettä. Sitten vettä. Siemeniä. Ja siemeniä. Raenruohon siemeni. Sieltä kasvaa munia. Sieltä kasvaa raenruohoa. No niin, otaks sä tästä vähän käteen? Taisko nyt lista? Noin. Joo, mä voin. Mä vähän pulistan, jo tuli vähän liikaa. Vähän liikaa. Mä otan vähän lisää pumpulia oikein. Noin. Ja sillä laitan lisää. Alas sä isä vähän kastele. Mä kastelen pumpulin. Kastellaan pumpulit. Laitetaan vettä, kaadetaan vettä kuppiin, sitten painetaan pumpulia, noin. Sormilla painetaan. Nyt pumpuli on ihan märkä, joka puolella. Sinä tarvit vettä. Tarviko minä nyt maalata? Onko nyt joka paikassa? On. Nyt sä maalaa. Millä värillä? Näytetään tää video aina. Mä oon eka. Valkoisella vai? Joo. Mitähän äiti sanoi, kun tähän näin maalaa. No niin. Sitten otetaan raenruohon siemeniä. Noin. Sitten istutetaan siemenet pumpuliin. Niin kuin tehtä. Kukkataan. Painetaan sormella siemen. Painetaan sormella siemen. Noin. Hyvä. Sitten vähän lisää siemeniä. Kaadetaan. Noin. Painellaan sormella. Noni, sulla on siellä siemenet. Hyvä. Sitten maalataan tämä purkki. Niin, ei sisään, vaan ulkopuolelta. Ulkopuolelta maalataan. Niin. Joo. Mä tarviinkin, ei saa laittaa suuhansa. Otetaan vihreitä. Mä haistin sä vaan. Tämä alareuna. Minä maalan tämä alareuna.
Vihreä. Vaihtaa. No niin, nyt minä olen maalannut tämän alareunan vihreällä. Ja sit minä otan keltaista. Sitten mä haluan punaista. Keltaista. Punaista. Taas tuossa vähän pumpulia, ne pyyhkii pumpulin tuohon. Eiku vedellä. Noin, pumpuli. Voi pumpulilla. Hyvä, sit vähän miten keltaista. Miten tää on niin jumi? Ja nyt mä teen pikku tipuja tänne. Pääsiäistipuja. Niin kun pääsiäinen lähestyy. Nyt on pääsiäinen. Pieniä tipuja. Keltaisella värillä maalaan tipuja. Pumpulia tosta. No niin, nyt minä maalasin ympäri tämän purkin. Noita tipuja. Nyt siellä on monta tipua. Onko sun valmis iskä? No melkein, joo. Tekee jotain muutakin siihen. No. Sitten otetaan täältä, otetaan tämä muovipussi. Tämä on muovipussi. Repäsen sen kahtia. Näin. Mä tarvin nyt mustaa. Näin. Mä pistän tämän purkin pää. Tällä. Oho, mustaa. Laitoin muovin purkin pää. Kiitos kun katsoit Easy Finnish pääsiäissarjan. Tänään istutettiin raeruohoa. Älä vielä lopussa. Me jatketaan täällä maalaamista. Moi moi. Hi guys and welcome to my channel. My name is Jarno and this channel is Sharp's Art. Today I want to tell my story when I called to healthcare center here in Finland, and I had kind of pain in my shoulder like for 2-3 days, and then in this situation I called them I got the time, so I went to healthcare center, and this was my when I called them, so this was my kind of dialogue conversation between the nurse. Okay, so I said to them, like, moi, Jarps on tässä, soittelee, terve, haluaisin varata lääkärille ajan. Moi, Jarps on tässä, soittelee, terve, haluaisin varata lääkärille ajan. Okay, so I introduced myself, like, hello, Jarps on here, calling. I would like to make an appointment, kind of, you know, doctor appointment. So, moi, Jarps Art tässä, soittelee, terve. Haluaisin varata lääkärille ajan. Okay, and the nurse answered me, meillä olisi ma tai ti kello 13 vapaita aikoja. Meillä olisi ma tai ti kello 13 vapaita aikoja. Ma, maanantai, Monday, ti, tiistai, Tuesday. Meillä olisi maanantaina tai tiistaina kello 13 vapaita aikoja. Then I answered, no maanantai kello 13 kävis. No maanantai kello 13 kävis. And then the nurse replied, mikä teitä on vaivannut? She literally said this, like, mikä teitä on vaivannut? So she asked, like what's my problem? Kind of, you know. Mikä teitä on vaivannut? So I said to the nurse, mulla on ollut olkapää tosi kipeä pari päivää.
Mulla on ollut olkapää tosi kipeä pari päivää. Moi olkapää, olkapää. This part of body. Olkapää. So I asked, I said, mulla on ollut olkapää tosi kipeä pari päivää. So I said, you know, a few days. Yeah, and pain, kipeä, it's hurting. Yeah. And then she said to me, selvä. Varataan teille lääkärille aika maanantaina kello 13. Selvä, varataan teille lääkärille aika maanantaina kello 13. Ma, kello 13. KLO. Klo. Maanantaina kello 13. So, you know, it is what it is. Very, very simple. So let's revise this. Moi, Jarps Art tässä soittelee, terve. Haluaisin varata lääkärille ajan. Meillä olisi maanantai tai tiistai kello 13 vapaita aikoja. No, maanantai kello 13 kävis. Mikä teitä on vaivannut? No, mulla on ollut olkapää tosi kipeä pari päivää. Olkapää on ollut tosi kipeä pari päivää. Selvä. Varataan teille lääkärille aika maanantaina kello 13. Selvä. Varataan teille lääkärille aika maanantaina kello 13. Or you can say maanantaiksi. Maanantaiksi. Yeah. Okay, and let's go to the healthcare center. Jarps Art. Terve. Jarps Art tässä. Lääkäri meikäläinen. Hyvää päivää. Mikäs teillä on hätänä? Mulla on ollut tää olkapää pari päivää kipeä. Mä en tiedä mikä tässä on. Et se koskee, kun mä nostan ylöspäin näin. Tai nostan kättä ylöspäin. Niin koskee tähän tosi paljon. Ai, no katsotaas. Sattuuko tämä? Sattuuko tämä? Sattuu jokainen liike. Joo, kyllä sattuu ihan. Kaikki nuo liikkeet. Sattuu. No, jos mä laittasin siihen olkapäähän kortisonipiikin, niin se voisi auttaa. Ja määräisin teille puranaa viikoksi. 3 tablettia päivässä. Odotas, minäpä otan tämän. No niin, tässä on kortisoni. Laitetaan kortisonin piikki olkapäähän. Sepä sattuu. Minä kirjoitan teille reseptin. Ja tämä resepti on myös e-resepti. Kiitos. Elikkä 3 puranaa päivässä viikon ajan. Kyllä. 3 puranaa. Päivässä viikon ajan. Moikka moi! Morjesta morjesta! Hello guys and welcome to my channel. My name is Jarno and this channel is Sharp's Art. And this is last episode of Easy Finnish season 1. And this has been a great spring to make these videos for you. And for your learning, and I wanna support your Finnish learning. So I hope I have helped you with these 10 videos. And this is the last video. Okay, let's get it on. Yeah. Okay. 6 verbs. Tehdä, it means make or do something. And in Finnish language, tehdä, we use it a lot. And I have here a few examples. Tehdä, minä teen kotiläksyt iltaisin.
Minä teen kotiläksyt iltaisin. So it means that I do my homework in the evenings. Or minä teen paljon töitä iltaisin. I work a lot in the evenings. Okay, and second, opiskella. Study, to study. Minä opiskelen suomen kieltä. Minä opiskelen suomen kieltä. Very easy. I study Finnish language. Minä opiskelen suomen kieltä. Opiskella. Third, lukea. I have these two markers in my hands. Lukea. Minä luen joka päivä lapsilleni. Minä luen joka päivä lapsilleni. Minä luen joka päivä lehden. Minä luen joka päivä lehden lapsilleni. Minä luen. Lukea. Fourth. Kuunnella. Sinä kuuntelet musiikkia joka päivä. Sinä kuuntelet minua nyt. So, yeah, I translate this. I read every day to my kids. I read every day the paper to my kids. Yeah. So, sinä kuuntelet minua nyt. Sinä kuuntelet musiikkia joka päivä. So, it means you listen to music every day. You listen to me now. You listen to me now. So this is, you know, sinä kuuntelet minua nyt. Sinä kuuntelet. Sinä kuuntelet minua nyt. Sinä kuuntelet musiikkia joka päivä. Little bit different. Sinä kuuntelet minua. You listen to me now. You listen to me now. Kuunnella. Fifth. Puhua. Hän puhuu ranskaa, englantia ja suomea. Hän puhuu ranskaa, englantia ja suomea. Hän, he or she, speaks French, English and Finnish. Hän puhuu. And always these verbs being conjugated according to pronoun. So here, hän puhuu, it's different when we say like minä. So minä puhun. Minä puhun ranskaa. Minä, I speak. Hän puhuu. So the verb is different when pronoun is different. And you, sinä puhut, puhut, minä puhun, sinä puhut, hän puhuu. So, that's the thing, you have to work on it. So, why I wanted to, you know, add these examples here, because of that the reading is very important when it comes to language learning. So I have a give my example. I study French language, and if you know French language, same way, you know, they conjugate these verbs. If we have like in English, they have like I speak, you speak, he speaks, and that's it, the present tense. And in Finnish, it's a little bit different. So sixth, minä en osaa kirjoittaa. I can't write. Osaa kirjoittaa
Now, in this sentences, because there is a verb already, so kirjoittaa will be same, basic form. Kirjoittaa, it doesn't change. So we have a basic form here, because there is already verb. Yeah. Tehdä, opiskella, lukea, kuunnella, puhua, kirjoittaa. Okay. Hey, thanks for watching and. This was my last video. Hopefully you learned something, you have learned something. I always feel when I make these videos, I feel like there are more that I can give. There are more than I can produce, because for example, these are very short, very, very narrowed examples and things like that. And I feel like, I could tell you lots of different kind of stuff, but okay, maybe next season will be something different. I don't know, because lots of time, it takes time to make these videos and yeah, but it's been fun. Okay, hey, thanks for watching and take care. Moi moi.